Teollisuus- ja liikekeskuksissa järjestetään vuosittain teollisuuden ja kaupan esittelytilaisuuksia, messuja. Eräänä ilahduttavana merkkinä talouselämämme elinvoimasta on pidettävä niitä lukuisia messuja, joita on viime aikoina järjestetty maaseudulla erikoisesti maaseututeollisuuden ja pienteollisuuden esittelytilaisuuksiksi. Maakunnallisissa puitteissa järjestettynä tällaiset näyttelyt tuovat hyvin ilmi maakunnan yritteliäisyyden saavutukset. Noin 70 näyttelepanijaa osallistui Keravalla järjestettyihin Uudenmaan messuihin, jotka maaherra Väinö Meltti valtiovallan edustajana julisti avatuiksi. Yksityisyrittäjäliiton tervehdyksen toi liiton johtokunnan puheenjohtaja Lennart Kinnunen. Pankin johtaja Niilo Ahonen messutoimikunnan puheenjohtajana selvitteli uusmaalaisen yritteliäisyyden saavutuksia. Kun kaupallinen neuvos Paavo Aarnio oli esittänyt kauppa- ja teollisuusministeriön tervehdyksen, selvitteli kauppalan johtaja Unto Suominen Keravan kauppalan suunnitelmia uuden teollisuusalueen perustamisesta. 70 hehtaarin alue on varattu edulliselta paikalta rautatien varrelta uutta teollisuutta varten. Edullisen sijaintinsa vuoksi on Keravalla kaikki edellytykset kehittyä huomattavaksi teollisuuskeskukseksi. Varsinaisen Keravan keskuksen lisäksi hän Keravan kauppalaan kuuluu Savio ja osa Korsoa, joten kauppalan alueella jo on toiminnassa huomattava teollisuus. Keskuskansakoulun iso juhlasali tarjosi kauniita näkymiä. Tämä nimi on jokaiselle tuttu, kun on puhe kumitavaroista. Vanhojen hakkapeliittojen lailla valloittavat nämä renkaat maat ja mannut. Niiden pinta on erikoisesti valmistettu kestämään jäätä ja lunta. Kestävyydestä todistavat nämä veteraanit, jotka ovat pyörineet 8 kertaa maapallon ympäryksen pituisen matkan. Mutta niiden pinta onkin suomalainen keksintö ja ainutlaatuinen maailmassa. Kuljetusta palvelevat nämä hihnatkin, joiden avulla eri teollisuuslaitoksissa liikutellaan kivihiiltä, lastuja, sahattua puutavaraa ynnä muuta. Mutta kumilelut, nukke, eläin ja satusarjoineen ovat lasten mieleen. Ne kestävät eivätkä vahingoita pienintäkään leikkiä. Kumiset sadetakit ja kirkkaan väriset plastiktakit odottavat vain syksyn ja sateen tuloa. Suurteollisuuden tuotteiden lomassa vilkaistiin harrastelutöitä ja ihailtiin kauan kaivattuja polkupyöriä. Sopipa näillä isänpoikineen hurauttaa vaikka kitkat katkat pitkät matkat Keravalta Porvooseen. Toinenkin jo 20-vuotias uusmaalainen kumitehdas esitteli tuotteitaan, eikä näiden olkamien omistajan tarvitse Jukolan Juhanin tavalla huudahtaa, että Penttas Hol housuni putoo. Puhtaus kuuluu Suomen kansan luonteeseen ja tällainen suikuttava kuminen pesuharja hivelee pehmeästi ihoa. Aamupesuun, saunaan ja hierontaankin kuminen harja sopii mainiosti. Eivätkä pehmeät kumiharjakset vahingoita autonkaan parintakaan pintaa. Kumiset korot ja pohjat, johdot, tiivisteet ja monet muut eri alojen tarvikkeet. Tämä kilpi on kaikkien näyttelepanijan yhteinen tunnus. Korsolainen metallitehdas esitteli ruostumattomasta teräksestä valmistettuja kattiloita, keittopatoja, pikakeittimiä, pesupöytiä ja muita tuotteitaan, joissa käytännöllisyys ja kauneus näyttivät yhtyvän toisiinsa. Tällainenkin keittopata on suurkeittiön kaunistus. Kiinnostuneena seurasi yleisö eri toiminimien näyttelyiden ohella työkalumestari Lumijärven puuhailuja itse keksimänsä kätevän reunoille päin kaltevaksi hiotun tahkon parissa. Tällaisella tahkolla, johon liittyy erikoinen tukiteline ja useampia
terän pidikkeitä voi yksi ihminen ilman pyörittäjän apua teroittaa kirveen, sahan, niittokoneen terät ja monia muita työ- ja tarvekaluja. Tällä laatumailalla, jossa on sisällä vahvisteena vanerikierre, ei lyönnistä tule susi ainakaan mailan katkeamisen vuoksi. Kuusikulmainen lumitähti on luonnon ihme ja jokaisen hiihtäjän vanha tuttu. Mutta tällaiset lumitähtisukset ovat varmaankin viehättävä ja värikäs uutuus talvisilla laduilla. Leikkikalut kuuluvat lasten maailmaan, mutta näitä leikkikaluja ja mainosvälineitä katseli aikuinenkin mielellään. Väsymätön polkupyöräilijä ja hyvän tuulinen kahvinjauhaaja mummu tekivät töitään aamusta iltaan. Messuilla kävi runsaasti yleisöä kautta koko maakunnan ja sunnuntaipäivänä nousi messuvieraiden luku yli 10 000. Kansakoulun pihallekin oli järjestetty näyttelyosastoja, joista tämä tunnetun tehtaan maitopystyjen ja meijeriastioiden hallitsema osasto kiilteli kauniina kesäauringossa. Ämpäreiden ja kauhojen ohella oli näytteillä kaikenlaisia rakennusheloituksia, saranoita, vetimiä, kirveitä, vasaroita ja hohtimia, jotka käytössä vuosien mittaan vanhennuttuaan voidaan lähettää tehtaalle korjattaviksi ja uusittaviksi. Tämä tiilitehdas esitteli muiden tuotteidensa ohella kotimaisen uutuuden sementtisen ikkunapuitteet, jotka erikoisesti sopivat ulko- ja karjarakennuksiin ja kaikkialle, missä kosteus vaikuttaa turmelevasti puurakennelmiin. Tyytyväisinä palailivat messuvieraat antoisilta ja mielenkiintoisilta Uudenmaan messuilta vakuuttuneena siitä, että kuten tikan jatkuva naputus vie hellittämätön yrittäjähenki suomalaisen teollisuuden ja kaupan pahimpienkin vaikeuksien läpi.